Tämän piti olla elokuva Sodankylän elokuvajuhlista. Sen ihmisistä, sen tunnelmasta, sen tapahtumista, sen vieraista, sen elokuvista. Sen sijaan tästä tuli elokuva epäonnistumisesta. Tässä minä olen pitämässä kovin innokkaasti esitelmää Sodankylästä autuaan tietämättömänä siitä, että kädessäni oleva audiotalleni on koko ajan pausella. Tässä puhuu elokuvaohjaaja Samuel Maoz elokuvastaan Lebanon. Sitäkin kuvasimme unohdettuamme synkata ääntä millään tavalla. Tässä on havainnollistavaa kuvaa ihmistungoksesta odottamassa näytöksen alkua koululla. Traagista on, että tätäkään kuvaa ei voi käyttää kaiken näin epäonnistuttua. Ja tässä minä olen jälleen pitämässä esitelmää niin, että äänityslaite on jopa päällä. Tämä olisi jopa ollut sujuvaa, ellei kamerasta olisi loppunut akku. Kaiken tämän jälkeen lenisi naurettavuuden huippu näyttää esitelmäni, jonka ääniraita on tallentunut vain sinne päin kameran sisäisellä mikillä. Joten tässä se on. Kuten kukin ihminen näkee, olemme Sodankylässä ja täällä on jonkinlainen tapahtuma olevinaan ainakin. Tällainen kokoontuminen, kaikenlaisia hippejä tulee tänne katsomaan elokuvia. Se on käsittämätöntä, että tullaan tänne asti katsomaan elokuvia, mutta täällä on aika hyviä elokuvia. Sen itse elokuvasisällön tietysti suosittelen kuuntelemaan Kinosilmästä, mutta koska mulla ainakin on jäänyt Juhan kameran takana hänen mainioista esittelyistä, mulla on jäänyt vähän hämäräksi, että millainen tää on oikeasti tämä paikka, niin tehdään sitten tällainen katsaus, että millaista täällä oikeasti on. Näitte tuossa elokuvateatteri Lapinsuun, joka ironista kyllä on elokuvajuhlien ainoa elokuvateatteri. Ja ironista kyllä olen käynyt katsomassa siellä vain yhden elokuvan. Ja itse asiassa siihen yhteen se jääkin. Muut on tullut katsottua tuolta. Tämä on todellakin niin valtava alue, että samalla kun selitän tässä kaikenlaista ja yritän olla törmäämättä asioihin, voidaan siirtyä elokuvateatterista kaikkiin muihin paikkoihin yhdellä menolla. Tämän tosiaan Sodankylähän on suhteellisen pieni kunta, olikohan tämä muutaman tuhannen ihmisen kunta, mutta kyllä tietysti räjähtää aina kerran vuodessa ja sitten tänne tulee kaikenlaista ruokakojua ja sen sellaista. Minusta tuossa on jotain liikuttavaa tuossa makkara 1 euro. Varmasti hyvä niistä makkarasta. Minä makkaraoloja kaivata. Näytän tässä samalla, että mistä kuljetaan, mistä minäkin olen tietysti hieman hämmentynyt, koska kävelen tässä takaperin ja toivon, ettei kukaan kauheasti törmäile. Mutta tosiaan, tuolla on elokuvateatteri. Kohta mennään katsomaan mitä muita paikkoja. Täällä on tommoinen hyvin vaarallinen tapa tehdä videota, koska kun siirrytään, niin siinä ei oikeasti voi leikata, paitsi jos olemme ranskalaisia. On tullut katsottua paljon elokuvia, jotka joko ovat ranskalaisia, sijoittuvat Ranskaan, ovat ranskalaisten tuottamia, tai niissä puhutaan ranskaa. No tietysti ranskalaisia, koska ranskalaiset tekevät paljon tämän tyyppistä jännittävää ja varmasti kaikkea muuta elokuvatehdettä paljon merkittävämpää elokuvatehdettä. Tuossa näitte Sodankylän hienon keskustan. Siinä on oikein 3K:n supermarket ja pankkikin on. Ja sellaista on tämä isompi keskus kuin Pukkila. Ehkä joskus pitää tehdä samantyyppinen esittelyvideo Pukkilasta, mutta tuolta jo taustalta pikkuhiljaa näkyykin tämä festivaalin pääalue. Siellä näkyy telttaa ja siellä näkyy koulua ja kohta mennään siihen pihalle, niin näette vähän millaista on. Mä en tiedä tietysti miten loppujen lopuksi tämän editoin tämän kaiken kokoon, mutta olette nähneetkin jo jonkin verran tunnelmakuvaa ja still-kuvia vieraista ja muista, mutta tosiaan suosittelen kuuntelemaan Kinosilmää sitten, jos haluaa varsinaisesti sen äärimmäisen professionaalin sisällön.
itse elokuvista, mutta tosiaan tuo on se palo. Siinä ei nyt ole kauheasti ihmisiä, koska normaalisti siinä on hirvittävä määrä ihmisiä jonottamassa. Sitä täytyy olla varovainen, kun menee tien yli. Normaalisti tässä on hirvittävän läjä ihmisiä jonottamassa. Ja nyt siellä ei ole, koska elokuva on, juuri nyt kaikissa pisteissä on elokuva menossa ja tietysti meidänkin pitäisi olla professionaalisesti katsomassa elokuvia, mutta emme me voi, kun me teemme tällaista professionaalia elokuvaa itse. Se on pieni teltta, joka on ihan uusi tänä vuonna. Se on 200 ihmisen pieni lisäteltta, jossa on näytetty. Siellä näytetään, no ei kai ole kohteliasta sanoa pieniä elokuvia, mutta sellaisia elokuvia, joissa ei ehkä ihan niin hirvittävä suksee ole odotettavissa, että siellä on dokkareita ja se sellaisen. No nyt siellä menee Aki Kaurismäen elokuva, että se nyt ei varsinkaan Suomen mittapulla ole mitenkään pieni. Tuossa näette sisäänkäynnin koulun. En tiedä kuinka paljon siinä vetää, mutta siellä on pressikeskukset ja sen sellaiset. Eihän sinne kehtaa mitään mediaa mennä tekemään sinne pressikeskukseen, vaan sitä täällä. Näin on myöskin ilmeisesti miesten vuoroelokuvan tuotantotiimi pystyttänyt peräkärrysaunan. Tässä on iso teltta. Ja siellä on menossa tällä hetkellä Sergio Leonen Spaghetti Westerni. Ja se on todellakin, en tiedä kuinka hyvän käsityksen tästä saa, mutta se on todellakin aivan valtava tila. Siellä mahtuu 800 ihmistä ja ainakin silloin kun oltiin katsomassa Buster Keatonin Kenraalia, niin se oli aivan täynnä ja se oli kyllä, se on paljon ihmisiä se, mutta tällainen tämä alue suunnilleen on. Nyt tosiaan tässä normaalisti, varsinkin tämän ison teltan jono saattaa mennä tuonne, niin kuin näitte tätä pihaa, niin se menee tuonne ihan kiemurtelee tuota pihaa ja muuta, että nyt täällä tosiaan ei kauheasti ole ihmisiä liikkeellä, mikä oli ehkä tämän liikkuvuuden kannalta hyväkin asia, mutta tällainen on Sodankylän elokuvajuhlat. Ei täältä nyt tämän ihmeellisempää videosisältöä tule, mutta tästä saa jo minusta huomattavasti paremman käsityksen siitä, että millainen tämä tapahtuma oikeasti on pelkästään, kun että pelkästään varaisi siihen, että kuuntelee kinosilmästä, kun me puhumme, että sitten olimme katsomassa tuolla jotain ja sitten olimme katsomassa tuolla jotain. Nyt näette jo, että millaista täällä oli, mutta tässä kaikki tällä erää ja me palaamme asiaan seuraavaksi jonkun ihan erilaisen videosisällön parissa. Jääkää odottamaan innolla tai kauhulla. Hello, I must be going. I cannot stay. I came to say I must be going. I'm glad I came, but just the same I must be going. La la. For my sake you must stay. If you should go away, you spoil this party I am throwing. I'll stay a week or two. I'll stay the summer through. But I am telling you, I must be going. Before you go, you won't like us and never found. You'll need no going. I'll do anything you say. In fact, I'll even stay. But I must be going.